Terve taas täällä Innovester pelaa ja tällä kertaa pelataan sellaista peliä kuin Pixel Gun. Me ollaan pelattu tätä aiemmin, mutta mä oon pelannut tätä vähän enemmän. Ja vitsi, tuli hyvä päivitys vähän aikaa sitten. Tuli ilmaiseksi 310 kolikkoa. Tiedätkö mitä mä tein sillä? Mustiin heti Anti-Gravity Blaster. Jos ette tiedä mitä se tekee, niin se ampuu sellaisen ison pallon, joka menee eteenpäin. Sitten kun se osuu johonkin, se tekee sellaisen ison räjähdyksen ja se lennättää kaiken. Sitten mä ostin prototypen, eli pelin parhaan sniperin. Se menee seinänkin läpi, mutta tekee vaan vähemmän iskua. Mennään vitsi Sniper Fortressiin ja vedetään kaikki turpaa. Oi. Nyt toi pyytää Iron Armor Up 2, kun mulla on Iron Armor Up 1. Vitsi kova ääni. Mulla on vähän pää kipeä, joten ei haittava, enkään valittako. Mitä? Miten niin toi pystyy puukottaa taivaasta? Hugo Lamminen. Suomalainen katoo. Okei, mulla on täällä muitakin prototyyppejä miehiä. En oo ainoa prototyypeillä. Sitten en voi mitään, jos teen lyhyitä videoita, mutta kun mun on pakko, koska sitten mä en saa videoita perille, jos mä teen 15 minuutin. Jos mä teen, niin sitten te ette halua tietää, mitä tapahtuu. Se video vitsi epäonnistuu, eikä se sitten tuu. Kaikki vitsi on ostanut prototype. Vedin taas sitä samaa miestä turpaa. Se käytti kuorilla riffelia. Se on niinku sniperi, mutta se on vaan ampuu sarjaa. Mutta aika hitaasti. Ai! Mä en oo ainoa prototyypeillä. Sen kyllä tiedän. Täällä. Vitsi kun ne kaikki osti sen prototypen. Se vitsi pukaa. Ui vitsi. Mikä vitsi teki noin paljon damagea? Fuck you. Fuck you everybody. Piu. Hugo Lamminen, minäkin olen suomalainen. Ehkä tuo ase voisi olla vähän parempi kuin mun, mutta en mä valita. Okei, muhun tarvitaan 2 prototyyppeä laukausta, niin mä kuolen. Ei. Vitsikämi! Puhuin tästä mun kamerajutusta tossa. Nyt ei kuule pyöri hyvin. Mä niinku ainoa, joka kuolee täällä eniten. Minne se nyt katos? Joku elatti puukkoa. Tässä on hyvä olla tarkkaavainen ja kuunnella ääniä, koska jos sä kuulet sellaisen kuin fuck, tällaisen. Silloin kuule kannattaa mennä pakoon, sillä joku on nyt sitten puukolla. Ui, mä näen jonkun. Dead it! Fuck you! Fuck you everybody! You everybody! Everything for free.
sä tulet huolta. Ottaa punkkaa sille. Punkko tekee enemmän damagea kuin tää pisla. Did you know that? If you knowed, that's good. Ui, joku veti. Joku ampu. Normilla. Piu! Lol. Lol lol lol. Pada pada lol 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 lol. Ai niin jo helttejä. Ei tarvi. Ei tarvi restoraa. Lol lol lol. Pada pada. Lol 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 lol. Moi! Venäläinen. Sergei. Serveid. I am served you. Joku on täällä. Hup. Se on varmaan täällä ylhäällä se. Kuka se on? Missä se on? Kaikilla on vitsi prototyyppi vähän hävettää. Oli varmaan huono vaihtoehto ostaa. Olisi ostanut varmaan sitten Peacemakeri. Se olisi ollut 10 konssia halvempi, mutta en halunnut. Vitsi, venäläiset. Näen yksi matsi, niin video loppuu tehdä. Älkää nyt sen takia ymmärtäkö, että mä teen niinku, kun mulla rektatille, mutta ei vaan kun mä en... No, ei. No joo. Kyllä te taidatte tietää miksen mä. Sillä on Sergei vaan yksi. Serveid. Mä oon serveidettu sut. Serveidettu. Älkää kysytkö mikä clan kuva meillä on, mutta meillä on sellainen kuin Bob. Siinä on Jango Fett. Ui, tuolla on mies. Mä näin nimen. I see your name. Ei se ole tuolla, Juma. Se on tuolla. Takana. Pälli. Ei olekaan. Kuunnella. Moving killer kuoli. Se on tuolla. La. Vetikö selästä? Joo. Ei vetäkään. Joo. Tää on tää viimeinen matsi. Kertokaa, jos ette kuule, mitä mä puhun täällä! Okei! Tää ei välttämättä tää mun... Tää ei välttämättä tää mun... Kun mulla on tällainen vähän erikoisempi mikki tässä mun kuulokkeessa, joten...
Ei voi mitään, jos ei kuulu mitään! Kuuluko? Aa! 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 Please laittakaa hiljemmalle. Warning kuulokekäyttäjät. Ice cream, ice cream. Ice cream, ice cream. No niin, tää video oli tässä. Hei paralla!